Bostonissa. Mä sanoinkin tästä viime blogilla, että mä oon pitkään halunnut tulla tänne taas viettään päivää, koska yhdessä vaiheessa me käytiin täällä tosi usein, mutta se johtuu ehkä osittain myöskin siitä, että me ei enää oikein viihdytty siinä paikassa, missä me asuttiin, niin sitten me yritettiin keksiä kaikkea, että no mitä me voitaisiin tehdä, jotta meidän ei tarvitsisi viettää aikaa siellä meidän kotialueella, koska se ei ollut kauhean viihtyisä, ja nyt kun meidän kotialue on viihtyisä, niin sit tulee harvemmin käytyä täällä. Mutta mulla on ollut niin ikävä tätä, ja aina kun mä näen ton pilvenpiirtäjän maiseman, niin joku mun sisällä läikähtää, koska se tuntuu vaan niin hyvältä ja mä rakastan tuollaista maisemaa, se on mun lempimaisema ikinä. Ja suunnitelmat tosiaan tälle päivälle on, että me tultiin nyt tällaiselle kahvilalle, missä me ei olla aikaisemmin käyty. Me ollaan kyllä käyty tässä saman kahvilan toisessa kahvilassa, tai niinku saman niminen kahvila ja ilmeisesti sama omistaja, mutta eri lokaatiossa, ja se kahvila oli siis super kiva, mutta se lokaatio ei ollut kovin kiva, niin nyt on paremmassa lokaatiossa, niin mä halusin tulla käymään täällä. Mä malta odottaa, että pääsen tilaan jonkun latten, ja sitten sen jälkeen meidän olisi tarkoitus mennä vielä kävelylle. Huomenna meille pitäisi tulla se paketti, missä on niitä suomiherkkuja, niin mä haluan huomenna esitellä sen teille. Joten sellaista on luvassa tässä vlogissa. Tervetuloa mukaan. I'm ready, Freddy. Joo. Me istuttiin nyt alas. Mä näytän teille, että mitä me tilattiin. Me tilattiin tämmönen kinkkujuusto, croissantti, sit chia pudding, kahvit ja tollanen keksi-croissantti. Kumpikaan meistä ei koskaan maistanut tollasta, niin me haluttiin maistaa. Me nyt jaetaan nää kaikki. Tässä on aika tämmönen jämäkkä koostumus. I'm gonna taste the croissant. Did you like the croissant? Pretty yummy. Pretty good stuff. What do we think about the cookie croissant? It's different, but it's good. I'm gonna get a piece. Go for it. Well, I'll just take a bite. Yeah, it's definitely different. Maybe if I was a big cookie person, I would like it more. I thought you would like it a lot because you are a cookie person. Oh, it is. It's really good. It feels pretty good too. Näissä maisemissa kelpaa kahvitella. Mun mielipide tästä puddingista on se, että tää on liian makeen makunen ja noi marjat on selvästi jäisiä, tai sillä, että ne ei ole tuoreita, niin tälle mä antaisin ehkä 4/10. Sitten se kinkkujuustokroisantti, se oli ihan hyvää, mutta aika semmoista rasvasen tuntusta, vähän liian rasvasen tuntusta, niin sille mä antaisin ehkä 6/10. Ja sitten sille keksikroisantille antaisin. Mä en oo mikään silleen super tommonen peruskeksi ihminen. Ehkä mä antaisin sille 7/10. How would you grade the croissant? Cookie croissant? I would say an 8 out of 10. Okay. I already told them that to me it was 7. Okay. It's pretty good for you. Yeah. Yeah, I don't know if it's too much. It is a lot. I feel like after finishing it, I'm almost like, ooh. Yeah. So sweet. But I guess I gave it 7 because I think it was still the best out of all those. Then the ham and cheese croissant, I gave that 6. I would say 5 out of 10. I feel like it needed more ham. I feel like they only gave like one thin slice of ham and cheese. Yeah, and I don't think I got any ham. I think it was just cheese. Oh, I'm sorry. No, it's okay. It was still good. And the pudding, I would say is 4. Oh, wow. In Finland I've had much better puddings. Kokonaisuudessaan ihan viihtyisä kahvila ja tosi ihanassa paikassa.
muuten oli ehkä vähän pettymys. Ja se tarjoilijakin oli aika sellainen, että se hirveästi hymyillyt. Se eka poltti sen meidän keksikroisantin. Sitten se läikytti sitä meidän kahvia. Ja näin jotenkin toi kokonaiskuva niin ei ehkä jäänyt niin hyvä fiilis. Mutta silti oli mukava istuskella siellä ja käydä pitkästä aikaa tällaisessa kivassa kahvilassa. Me saavuttiin justiinsa Buffalo Bayou-puistoon ja ne, jotka on kattonut mun blogeja enemmänkin, niin tietää, että tää on semmonen paikka, missä me ollaan usein tykätty kävellä täällä Houstonissa. Ja niin kuin Austin äsken totesi, niin meillä on täältä myöskin paljon muistoja kaikista elämänvaiheista, joten ehkä myöskin siinä mielessä täällä on niinku sellainen spessupaikka meidän sydämissä. Ja täällä sitä nyt taas ollaan. And that's what I was saying you were gonna do. What noise? Gotcha. Anton, miksei sukua? Oi! Me piti kiivetä tosta aidan yli, koska apua. Okei, cool. Tossa on tuollaista mutaa ihan sikana ja mulla meni jo kenkä ihan mutaan, kun mä astuin vähänkin tohon. Meidän puistohengaus on ohi. Me ollaan kyllä silleen tosi simppeleitä tyyppejä Astonin kanssa, että me nautitaan vaan tollasesta, että me kävellään ja jutellaan, sit me ehkä hetken aikaa istutaan jossain, niin kuin nytkin me vaan istuttiin ja katseltiin maisemia ja juteltiin ja sit me käveltiin loppumatkaa ja tultiin takas autolle, et ei me silleen tehty sen kummempaa. Oli ihanaa. Hello, is mom gonna kiss you attack? Woohoo! Oh, that was a lot! That was a lot! My baby! My two babies! Oh, hi, Merlis. Me tultiin äsken kotiin Houstonista. Mulla ei helposti tule sellaista oloa, että mä oon juonut liikaa kofeiinia, mutta nyt mulla on sellainen olo, että mä oon juonut liikaa kofeiinia. Täältä varmaan joistain ihmisistä tuntuu, jotka on vaikka kofeiiniherkkiä ja sinne juo energiajuoman, niin sit niin on sellainen olo, että se oli ihan liikaa. Mulle ei tule sellaista oloa energiajuomista, mutta tänään mä join energiajuoman ja sitten mä join vielä sen kahvin, niin se oli liikaa. Otamme tästä opiksemme. Tultiin nyt koirien kanssa ulos. Nyt on just se aika, kun ihmiset pääsee koulusta. Mulle tulee tosta autojonosta mieleen ihan sellainen elefanttilaulu, että yksi pieni elefantti marssi näin aurinkoista tietä eteenpäin. Koska matka oli pitkä, niin pyysivät he mukaan yhden toverin. You know the elephant song? I don't know how to sing it, but I do remember you singing it before. Oh, I see. I thought there was an English version. No. I see. Too bad, because if there was, we could have sung it together. Mä vannon, että noi linnut aina kyylää meitä ja koiria lenkillä ja analysoi, että voisiko ne mahdollisesti napata yhden meistä ja syödä päivälliseksi. Koska ne tulee aina lentään ihan meidän pään yläpuolelle ja kattelee alaspäin. These birds need to make some other kind of dinner plans. Hello! Mä jatkan nyt tätä vlogia tältä päivältä, koska tänään tosiaan ainakin pitäisi tulla se Suomen herkkupaketti. Mä tulin just äsken töistä, oli mukava päivä töissä
jos mun naama näyttää punaiselta, mä en tiedä näyttääkö se, mutta yleensä se alkaa aina töiden jälkeen punottaa. Mä en tiedä, että johtuuko siitä, että kun mä oon siellä kylmähuoneessa töissä, niin sit kun mä enää oon siellä kylmähuoneessa, niin sitten mä tiedän, että alkaako sitten veri jotenkin paremmin kiertää tai jotain muuta tällaista. Mut mun naama on niinku tyyli joku tomaatti. Katon tuolta peilistä. Okei, ei se vielä punota niin paljon kuin se yleensä punottaa. Nyt mä teen tossa nopeen välipalan ja sitten sen jälkeen mä lähden koirien kanssa ulos. Tää mun päärynä näyttää aika mätäseltä, mutta mä haluaisin näyttää teille mun viimeaikaisen lempparivälipalan. Eli mulla on tällainen vaniljaproteiinirohka, sitten päärynä ja pellavan sienen rouhetta. Kas näin. Kiva huppupää. Tällaiset päivät, kun Austin on kans töissä ja sitten mulla on töitä, niin on tosi sellaisia kiireisiä, koska kun mä oon eka mun työpäivän, sit töissä on tyyli kiire aika usein, sitten mä tuun kotiin ja mulla on ihan hirveän nälkä, koska mä en oo silleen syönyt mitään. Ja siis mä pitää äkkiä syödä jotain, koska muuten siitä ei tule yhtään mitään, että jos me lähdetään koirien kanssa heti ulos, niin sitten mulla on kauhean nälkä. Ja sitten mä en jaksa olla siellä niin kauan, koska mulla on hirveän nälkä, niin mä on pakko syödä jotain ensin. Mutta sitten koiraskin ja tietysti odottaa, että koska mennään ulos, niin mun on niin pakko yrittää mahdollisimman nopeasti syödä. Ja sitten me lähdetään niiden kanssa ulos. Ja sitten tänään mulla on kans puhelu mun vanhempien kanssa taas, niin pitää olla ainakin sitä varten takas sitten täällä. Mutta se on kyllä vasta 12:30, että... ei 12:30, vaan siis 12:30 vasta. Eli mulla on kyllä tässä hyvin aikaa. Mä pyrin siihen, että kun mulla on töitä ja Austinilla on töitä, niin sit kun mä menen koirien kanssa ulos, niin me ollaan siellä oikeasti kauan ja me tehdään paljon kaikkea ja yritän kaikilla mahdollisilla tavoilla saada niiltä energiat poissa, koska ne on kuitenkin sitten ollut täällä meidän työpäivien ajan. Tosin mun työpäivä on vaan 6 tuntia ja mä tosiaan lähden silloin jo vähän ennen 5 aamulla, että koirat kyllä nukkuu sit vielä varmaan pitkään sen jälkeen. Mut varsinkin kun ne nukkuu niin pitkään, niin sittenhän niillä on sitä energiaa. Ne on silleen täällä vaan odottaa maa akut ladattuina. Meidän naapuri, joka asuu meitä vastapäätä, on vähän outo tyyppi. Se aina polttelee jotain pilveä siellä sen asunnossa, koska se pilven haju tulee tänne käytävään myöskin. Ja sitten välillä sieltä on aina kuulunut jotain aikaa kovaa äänistä musiikkia tällaista. Sitä ei ole kyllä kuulunut vähän aikaan, kun mä näin tuosta meidän ovikellokamerasta, että tämän kerrostalojen henkilökunta meni puhuun sille siitä pilvenhajusta ja siitä kovaäänisestä musiikista, niin sen jälkeen sitä musiikkia ei ole hirveästi kuulunut, mutta kyllä silti on haistanut, että mitä siellä poltellaan. Mutta nyt kun mä tulin siis töistä kotiin, niin sen ovessa on joku semmonen lappu, missä on paljon tekstiä, joku allekirjoitus, jotain tällaista, niin mun niin teki mieli lukea, että mitä siinä lapussa sanotaan, koska mä oon vähän odotellut, että koska toi naapuri joutuu häippäseen täältä. Mutta päätin sitten kuitenkin olla hyvä naapuri, enkä mennyt uteliaana katsomaan, että mitä siellä oikein lukee. Täällä on ihan jäätävän lämmin. Tää takki oli aivan liikaa. Niin hassua täällä Texasissa, miten nämä lämpötilat voikin vaihdella niin paljon, koska just niin kuin näitte viime vlogissa, niin tyyliin viikko sitten täällä satoi lunta ja nyt täällä on taas tämmönen löyhän lämmin ilma. New country and you were trying different foods and you... Nyt on uusi päivä ja siis tiedättekö te mitä?
se mun paketti, tai meidän paketti, jäi jumiin johonkin Eurooppaan, koska pullat. Mä nimittäin tilasin sellaisen pullapussin, ihan sellaista peruspullaa, koska mä ajattelin, että kerta mä nyt olin siellä nettisivuilla anyway tilaamassa juttuja, niin miksi mä en sitten tilais pullaa, varsinkin kun kaikki postasi jotain laskiaispullakuvia someen, niin sit mä ajattelin, että no, me voidaan tehdä sitten laskiaispullia. Mutta ilmeisesti niiden pullien takia niiden piti jotenkin tarkastella sitä pakettia tarkemmin. Ja sen takia sen paketin tulo nyt sitten viimeistyi, joten mä en päässytkään eilen vielä näyttää teille sen paketin sisältöä. Jota me edelleen katsotaan, että mikä päivä se tulee. Mutta mä nyt anyway kuitenkin jatkan tätä vlogia. Mä oon täällä just lenkillä. En tiedä, että kuuluuko tästä yhtään mitään. Mutta täällä tulee paljon. Mä en viittinyt näyttää teille tässä kamerassa, koska mä en ehkä itse haluaisi vain randomisti nähdä silmiäni edessä jotain sellaista, mutta se kyllä tapahtui meille nyt tänä aamulla, koska kun me käveltiin ton vesistön ohi, niin siellä oli oikeasti ihan sairaasti jotain kuolleita kaloja. Mä en tiedä, että oliko ne kalat kuollut sen lumen satamisen takia vai mitä, mutta niitä oli ihan sikana. Että jotain niille oli tapahtunut ja se oli kyllä aika dramaattinen näky. Me rakastetaan tätä meidän naapurustoa, mä oon sanonut sen 1 000 000 kertaa, mutta siis vaikka on tällainen tavallaan tosi ruma päivä, niin silti täällä on musta tosi kaunista. Helpompi nauttia tällaisista rumista, harmaista päivistä myös. Siis mä just kerroin teille, että mä en tiedä, että koska se paketti nyt sit tulee, kun mä sain viestin mun puhelimeen, että se tulee tänään. Are we excited, boobs? We are. Mulla on äsken terapia. Käytiin taas aika laajasti läpi kaikkia juttuja. Ja pitkästä aikaa oli ehkä vähän silleen itkukurkussa, mutta se kyllä johtuu tästä PMS:stä myöskin saleesti. Että mulla tulee aina niin helposti itkukurkkuun, esimerkiksi töissäkin. Jos tapahtuu jotain vähänkin sellaista ärsyttävää, niin mä oon heti silleen... Just mietin tuossa ennen terapiaa, että tuntuu hyvältä, että kun muistelee niitä aikoja, kun mä aloitin terapian, niin mua aina ahdisti terapia. Että mä tiesin, että mun pitää nyt aloittaa tää, koska mä olin niin pitkään halunnut aloittaa terapian. Mut sit samaan aikaan musta tuntuu, että mä aina itkin siellä. Niin sit se tuntui tosi raskaalta, että jos oli vaikka ollut hyvä aamu ja sit tiesi, että on terapia, niin sit aina mietti sitä, että apua, että itkeks mä nyt taas. Ja sit mulla vaan hamsteri juoksee päässä hamsterin pyörää koko loppupäivän sen terapian jälkeen. Niin mä niinku ajattelin, että onko tää terapia aina tällaista. Mut nyt mä oon käynyt melkein vuoden terapiassa ja mulla on ihan erilainen fiilis mennä sinne tai niinku ennen näitä meidän tapaamisia. Et musta oikeesti tuntuu tosi hyvältä ja kivalta, että mulla on terapia ja musta tuntuu, että meillä on tosi hyvä semmonen viva mun terapeutin kanssa ja se ymmärtää mua tosi hyvin. Nyt terapia on pelkästään hyvä juttu. Eikä se ahdista. Ehkä välillä saattaa itkettää, mutta nekin kerrat on aika harvassa. Eikä siis sillä, että siinä olisi mitään vikaa, että itkettää, mutta kyllä se välillä on myöskin vähän raskasta. Kiva, että kuitenkin useimmat kerrat on sellaisia, että pystyy puhumaan asioista, mutta sitten se aamun terapia ei vaikuta siihen koko loppupäivään. Yksi lempiasioista mun terapeutissa mun mielestä on se, että hänkin asuu ulkomailla, niin musta tuntuu, että monessa asiassa hän pystyy ymmärtämään mua tosi paljon paremmin, mitä mä luulisin, että sellainen terapeutti pystyisi ymmärtämään mua, kuka ei itse asu ulkomailla. Koska kuitenkin, vaikka se mun ulkomailla asuminen ei ole ehkä niinku se pääjuttu, mistä me puhutaan, niin silti totta kai luonnollisestikin monet asiat sivuaa sitä ja välillä me saatetaan puhua jostain siihen liittyvästä, niin mä en usko, että sellainen terapeutti, joka ei itse ole asunut ulkomailla, pystyisi ymmärtämään mua ihan niin hyvin, mitä tää mun terapeutti ymmärtää mua. Monessakin määrin musta vaan tuntuu siltä, että me ollaan tosi hyvä match.
I want these. I know. Me tultiin kynttiläostoksille. We should go with the pink candle this time. Tää uuniperuna tässä on ollut mun suurin TMS-himotus tässä kuussa. Mä ostin tällaisen pari viikkoa sitten töiden jälkeen, koska mä olin silleen, että mulla oli hirveän nälkä ja meillä ei ollut mitään ruokaa kotona, niin mä nyt ostan jotain. Ja sit mä halusin testata tätä uuniperunaa ja mä en ajatellut, että tää olisi mitenkään niin erityisen hyvää, että varmaan ihan jees, mutta ei mitenkään superhyvää. Ja sit tää olikin oikeasti ihan mega hyvää. Ja siitä lähtien mä oon ajatellut tätä uuniperunaa, joten nyt mä ostin tällaisen uuniperunan. Ja aion nauttia siitä. Me just käytiin suihkussa ja laitettiin mukavat iltavaatteet päälle, kunnes tuli ilmoitus, että se paketti on toimitettu tonne pakettihuoneeseen, joten mä laitoin nyt vaatteet takaisin päälle ja menen hakemaan sen paketin. Jei! Nyt on aika avata tää herkkupaketti. Mun vanhemmathan usein lähettää meille paketteja, mikä on ihan super ihanaa. Tän paketin mä oon itse tilannut netistä. Sellaisesta paikasta, mistä voi tilata Suomi-tuotteita ulkomaille. Elikkäs ensimmäisenä täältä löytyy nämä pullat. Erittäin mystiset pullat, mitä piti siellä jossain Belgiassa tutkia. Joo, näyttääkin siltä, että nämä on ehkä vähän ruttaantuneita, mutta eiköhän ne silti hyvältä maistu. Tilasin yhden tällaisen jenkkipurkkapussin ja niin kuin mä sanoinkin, niin viimeksi kun mun vanhemmilta tuli paketti, niin mä oon tykännyt syödä viime aikoina purkkaa. Ja tää on mun lempipurkkaa, joten tilasin sitä. Sitten aina kun mä oon tehnyt täällä korvapuusteja, mä oon koittanut etsiä tällaista raesokeria täältä. Ja mä en tiedä, että myydäänkö jossain kaupassa sitä, mutta mä en oo ite siihen missään törmännyt. Joten mä päätin, että koska mä olin tuolla nettisivuilla, niin mä nyt tilaan tätä sitten myöskin tänne, niin seuraavan kerran kun leivon pullaa itse, niin voin sitten laittaa siihen päälle. Aikaisemmin mä oon sitten ihan vaan laittanut perussokeria, mutta eihän se nyt oo kuitenkaan ihan sama asia. Sitten tilasin aakkoset pussin. Tää on niin basic, mut hyvä. Mä tykkään tosi kovasti tollasesta karkeista, missä on salmiakkia ja hedelmää, karkkia. Ja sen takia mä tykkään myöskin näistä ihan sikana. Nää on tyyliin mun lempi-irttareita. Mut mä en tajunnut kyllä, että nää on tällaisia ihan pikkusia. Mä olisin ehkä ottanut toisenkin pussin, jos mä olisin tiennyt, että ne on tollasia pieniä, kun yleensähän irttareissa nää on sellaisia isoja. Tutti Frutti Rings. Aarrearkku on kans perushyvä irttaripussi, kun siis korkkipussi. Sitten siirrymme suklaa-osioon. Nämä on oikein kunnolla kääritty. Tää keissa oli Astinin toive, kun mä kysyin siltä tämän tilauksen yhteydessä, että onko jotain mitä se haluaa, että mä laitan tänne pakettiin, niin keissaa, koska keissa taitaa olla Astinin ihan lemppari Suomi-suklaata. Niin kuin mä kerroinkin teille kans silloin viimeksi, kun mun vanhemmilta tuli paketti, niin tää Pätkis-levy on vaan niin hyvää. Tätä ajattelin, että tää olisi niin hyvää, koska mun mielestä Pätkis-patukka on ihan silleen perushyvää, mutta ei se ole mitään sellaista, että wow. Mut jostain syystä tää suklaalevy on vaan ekstra hyvää. Mä en tiedä mikä siinä on, koska se on kuitenkin periaatteessa ihan sitä samaa tavaraa. Bongasin sieltä nettisivuilta tällaisen uutuuden, tai en mä tiedä, että kuinka uusi tää on, mutta mä en ainakaan nähnyt tätä silloin, kun me oltiin viimeksi Suomessa. Tää on joku mango-jukurtti suklaa. Mä tykkään jukurttijutuista, mä tykkään mangosta ja mä tykkään Fazerin suklaasta, joten miten tää ei muka voisi olla hyvää. Mut nyt mä ajattelin, että mä maistan ensin vähän vettä.
On kanssa tämmösiä rouskuvia palasia, mitä siinä vadelma-jogurtti suklaassa on myös. Ihan mukiin menevää. Se vadelma-jogurtti on ehkä mun mielestä parempaa, mutta toisaalta tää on vähän sellaista, että tänne makuun saattaa pitää tottua. Kyllä mä tuun tän levyn syömään, mut ei tää ole ehkä mun lemppari kuitenkaan. Tässä on joku semmonen tuttu maku, mitä mä en osaa ihan pinpointata, että mikä se on. Mä antaisin tälle ehkä 7/5. Hyvää, mut ei ihan besti. Keissa delivery. Wow. Fine. Koirat on silleen, että mitäs täältä Suomi-paketista löytyisi meille, mutta tää ei nyt tällä kertaa ollut teidän isovanhempien lähettävä paketti. Grandparents from Finland did not send this one. Mama was selfish and ordered it just for herself and daddy, little bit for daddy as well. Mä nyt en muista ihan sitä tarkkaa summaa, että kuinka paljon tää tilaus maksoi, mutta tää taisi olla jotain vähän yli 80 postikuluineen, mikä ehkä kuulostaa tosi kovalta hinnalta tästä pienestä määrästä, mitä mä nyt sieltä tilasin, mutta tälleen kun asuu ulkomailla, niin ihan mielellään sitä kyllä maksaa tuollaisen hinnan tällaisista suomalaisista herkuista. Mä mietin, että minkä näistä mä ottaisin ensimmäiseksi. Mä ehkä syön muutaman palan tätä Fatserin suklaata pätkistä ja sitten vähän näitä. Hello! Tää klippi on kuvattu toiselta päivältä. Mä oon ihan varma, että mä kuvasin tälle vlogille lopetuksen, mutta mä en varmaankaan ollut sitten painanut tästä kamerasta sitä kuvausnappulaa, koska ilmeisesti tää ei ollut sitten kuvannut mitään. Joten mä ajattelin kuvata nyt tähän lopetuksen ja halusin vaan sanoa, että kiitos kun sä oot ollut tässä vlogissa taas mukana ja viettämässä meidän kanssa aikaa tälleen videon välityksellä. Jos sä oot tykännyt tästä vlogista, niin on jälleen kerran tosi kiitollinen, jos jaksat laittaa tälle vlogille peukkuu pystyyn. Tilaa mun kanava, jos tykkäät katsella mun vlogeja enemmänkin. Ja me nähdään sitten seuraavan vlogin parissa täältä Texasista. Siihen asti, hei hei!